Teo, etkä sä vaan heittele kivillä. No mikä toi ropina sitten on? Et pompi sieltä. Tää on vaarallinen. Hirveä. Otan. Kuka on syyllinen? Tuu tunnustaa kameralle. Mihin te oottekaan syyllisiä? Mihin? Aha, miten se ilmenee? Onko se rikos rakastaa? Kui? Ai en mä sitä tiennyt. En mä sen takia ole teiltä jätskiä koskaan kieltänyt. Rakkauden takia. No niin Teo, tunnusta mitä teit kaupassa. Kellen. Joo, sinä likapaita. Mitäs sä teit kaupassa? Tunnusta. Mä poliisi tulee! No! Älä! Piiloon! Poliisit heittelee kiviä! No! Ja poliisi myös menee. Apua! No mitä sä haluat sanoa? I will save you. Mitä? Anteeksi. Haluan sanoa. Luulet sä, että tää vielä muodostuu jätskiksi? En. En mäkään. Me tehdään klassikki. Joo, klassikki. Mä tuun. Me tehdään klassikki, te on sun klassikoija. Mä pelastan sun. Niin, mä sanoinkin klassikoija. Joka klassikki. Äiti, me pelastetaan heitä. Kato, tää on klassikki. I will save you. Ai jaa, toik se oli? No olipa hieno. Mä oon vähän huonokin, joten Teo ei saa kättä tulla. Jee! Ei vielä onnistu. Toi oli ihan Titanic. Mä kuolen! Titanic! No! Tää on se leffa Titanic. No niin. Nyt te ootte meren pohjasta ja kuuluu halata.